Se olisi akun täyttyä. Ruohonletku riusakkunen. Hapot sisään. Sehän minulla on nyt kuule suojahanskat ja suojapuku ja kaikki mahdolliset. Se sanomme, että käsisuojaa ja naamasuojaa ja niinhän me käytetään. Oikein hyvä hiljainen käyttötarkoitus saada. Jaa, tämä alumiinialla on vielä tommonen muovi suojaamassa. Mun on biohazard. Meininki. Mutta näkyisikö siitä paremmin, jos mä käydän sitä? Mulla kerran kaatui tuohon pöydälle tää happu ja se meni siitä lattialle. Kyllähän makeasti kihisi kyllä. Tästä kun hän otan lipiästä. No. Vittu, pitääkö muuta toiseen päähän reikä, että se tulee öneen pihalle. Oho. Ei, se saatana pää on niin tiukkaa. Näkyykö se siinä, kun tää täytyy? Mutta yksi on menty hyvin. Ehkä mä otan sittenkin nää irti toisesta.
se helppoa. Pikkasen. Se ei ole yhtään helppoa kuin mopoa. No. Tää on kaikki silti yhdessä toisessa. Kiva. Vähän se vaan sattuu suurentaan. Nyt se menee silleen, kun pitää nyt pitää vähän paremmin vaan avata. Reijät. Kluk, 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 kluk. Sitä mä ihmettä, että jos se skootterissa, kun tuossa on, niin saa olla yhdessä. Yhdessä se ei olisi, miksi se tässä saa? Kihisee saa. Mulla on kerran tämmönen akku räjähtää, jos silmille ei kalua, että räjähtää toista kertaa kyllä. Satana semmonen jysä. No. Ihan kiinni kuulee. Tuu hytty. Tähän nämä onko tässä. Jaa, se olisi näitten läpi pitänyt laittaa. Tuosta pikku suppiloitte. On nyt tuossa. Sen tähän sakku latuun. En mä tiedä, onko näissä joku, että heti ei saisi laittaa lataukseen tai tämmöstä, pitäisikö se antaa olla korkit auki, kun
Ainakin mä luin jossain, että kun se lajaa tai pitää sanoa olla korkit auki. Nyt tuli 100 happua sinulle. Etikka se hajusta ja tämä maistuu oikein hyvälle ja virvoittavalle. Glyk, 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 glyk. Raikasta ja ravitse. No joo. Mä nyt saa tuossa. Katon siihen vielä laturia, mä käyn pesen he käsistä ylimääräiset hapopulusko. Kai ne mitään hyvää tee nyt, mutta se kugahty tulee sanoa, että palaa luuta myöhän nahka irti. Mutta kyynä, kerran mulla kaatui tommonen käse, että mulla oli joku rannetta myöhän. Aivan niin, mulla lähti karvat noista niinku sormista, kun tuossa on semmosia pikkukarvoja, niin lähti irti tai katos. Mutta mitään muuta ei tapahtunut. Tii. No. Just tuossa nyt tulisi hyvä akku. Ruoanleikkuri.